Moro jätkät! Hei, me ollaan tekemässä Leklelle pientä pesisvideota ja tää on mulle vähän vieraslaji, niin olisiko teillä ammattilaisena antaa pari tipsiä? Joo, me voitais aloitella vaikka hutun keitolla tähän alkuun. Joo, mä voisin sen jälkeen syötellä Henrille vaikka tosta ensin vähän toloppaa ja matalaa ja puolikorkeet. Niin siis mitä? Oi, hyvä! Tarvittaessa voidaan tehdä pikkusen vaikka kärpäsiä noista vastustajista tonne pesille ja ai että sitten kun päästään pomputtajia eliminoimaan, niin se on herkkua se homma. Joo, rakennetaan hyvä maski ja mä voisin ottaa sen jälkeen leikkurin käyttöön. Mutta entäs se kupperipussi? Saadaanko me sekin tähän mukaan? Siis ihan nerokas kotiutuslyönti. Otetaan vähän pystyvauhti, etenee lähtee pikkusen viivästetysti, lyödään kumura-asennosta pitkä pussinpohjalyönti takimaiselle pelaajalle. Lipulle ja sormi pystyyn.